Oikein hyvää tiistai-iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa Formula 1-tunnelmiin tänne Jerezin moottoriradalle. Vain 71 päivää edellisen kauden viimeisen osakilpailun jälkeen pyörähtivät 2012 talvitestit käyntiin, ja tänään oli suomalaisittain mielenkiintoinen päivä, kun niin Kimi Räikkönen kuin Heikki Kovalainenkin ajoivat ensimmäistä kertaa tulevan kauden ajokellan. Lähdetään heti kärkeen katsomaan Timo Pulkkisen raportti testipäivästä ja siitä, kuinka Kimin ja Heikin autot kulkivat. Maailmanmestarin paluu oli väkevä. Kimi takoi heti aamun aluksi sellaista kyytiä, että oksat pois. Kärkiaika syntyi suhteellisen nopeasti, mutta siinä vaiheessa oli silmälläkin nähtävissä, että muut ehkä hiukan vielä katselivat tilannetta ja aikaerot olivat suuria. Kimi oli porukasta ainoa, joka veti ensimmäisestä testikierroksesta lähtien hampaa tirvessä ja painoi koko ajan käytännössä ihan limitillä. Päivän aikana muut tulivat lähemmäksi, mutta Kimin hurjat kierrokset jatkuivat ja nopein aika piti loppuun saakka. Suomalainen sai päivän aikana kasaan kunnioitettavat 75 kierrosta ja ilman ongelmia. Tämän päivän tulosten jälkeen maailmassa on paljon sellaisia epäilijöitä, jotka joutuvat hiiviskelemään pitkin nurkkia. Niin kummalliselta kuin se kuulostaakin, niin niitä ihmisiä, jotka olisivat halunneet Kimin olevan listan viimeisenä, kaukana kärjestä, on yllättävän paljon. Nyt tietysti viimeisenä oljenkortena jotkut voivat spekuloida kevyellä autolla ja sen sellaisilla asioilla. Kimin suoritus tänään oli kuitenkin sitä luokkaa, että on aivan sama, vaikka tankissa olisi ollut vain hajut jäljellä. Nimittäin 2 vuoden tauon jälkeen kylmiltään tämän päivän Formula 1-autolla tällaisessa porukassa kärkiaikoja ajavia kuljettajia on hyvin rajallisesti. Todennäköisesti vain yksi, Kimi Räikkönen. Tietenkin muutamia jotain pieniä ongelmia oli, mutta melkein saatiin tehtyä se, mitä suunniteltiinkin eilen jo tai päivän alussa, että se nyt on pääasia, että ei mitään katastrofia ollut. Sä oot sanonut, että sä pystyt aika lailla nopeasti sanomaan, tai tietämään, että onko se auto hyvä vai et sen tietää aika lailla alkuvaiheesta, niin onko tää nyt sitten hyvä auto? No ei se nyt ainakaan ihan huonokaan, että ihan hyvä tuntunen se on, että kyllä on joskus ollut paljon huonompiakin autoja ekassa testissä, että ei se mikään katastrofi ole, se on ihan varma, mutta varmaan paljon parannettavaa vielä, että ihan turha niitä aikoja hirveän tarkkaan katsoa vielä, että se on paljon vielä muuttuu ennen ekoja kisoja ja mitään tietoa mitä muutkaan tekee, mutta ihan tyytyväisiä ollaan mitä itse saatiin aikaiseksi. Tuliko niskakin pöksytty? No ei oikeastaan, että vähän se jumiin, mutta ei mitään enempää kuin normaalisti. Oliko tämä kovin erilainen auto ajaa kuin se Formula 1-auto, mitä sä oot viimeksi ajanut, eli Ferrari? No tietenkin muutama asia erilainen, mutta ei mikään aika samoja autoja ne on vieläkin, ettei ne säännöt nyt on muuttunut siitä juurikaan, että renkaat on vähän erilaiset. Jos oli siis Kimillä varsin mallikelpoinen ensimmäinen testipäivä, samaa ei voi sanoa Heikki Kovalaisen testipäivästä, nimittäin vaikeuksia oli jälleen vähän niin kuin viimevuotiseen tapaan. Heikki Kovalaisen päivä oli käytännössä kokonaan ongelmien täyttänyt. Heti aamusta lähtien homma nahisti, eikä Heikki päässyt oikein kunnolla kiinni juoneen. Ei tietenkään ollut mikään optimi alku, että enemmän olisi pitänyt saada kierroksia, ja tietysti sitä kautta saanut sit vähän tuntumaan enemmän autoa. Nyt on vaikea sanoa, että missä mennään, että onko se nopeampi vai eikö se ole nopeampi. Tämä ottaa omiseen ja katsotaan, saada luotettavuus vähän paremmalle tasolle, niin sitten nähdään, että missä mennään. Loppujen lopuksi Heikin kierrokset jäivät 28, eikä siihenkään mahtunut yhtään kunnollista vetoa. Lopullinen niitti tuli testin loppuosalla, ja syykin oli kohtuullisen erikoinen ja harvinainen. Joo, eli siis tämä meidän starttari ja jumin vaihelaatikkoon sinne reikään, mihin se menee. Siellä on sellaiset urat ja yleensä istuu hyvin ja sillä pyöräytetään kone käyntiin, mutta nyt jostain syystä niin nämä urat rupesivat vähän kulumaan ja sitten se pyörähti tyhjää siellä urassa ja vetäisi sieltä jengät pois. Päivän 2. kymmenyksen kivien hitaammalla ajalla oli Paul di Resta. Nico Rosberg kellotti 3. nopeimman ajan ja Red Bullin Mark Webber oli 4. McLaren ja Ferrari olivat vielä kaukana kärkivauhdista, mutta toisaalta aika alkuvaiheissahan tässä vielä ollaan. Jäljellä on vielä 11 testipäivää. Sitä klassista virhettähän ei kannata tehdä, että ensimmäisen testipäivän tuloksista vetäisi liian pitkälle meneviä johtopäätöksiä, mutta Mika, se on tietysti selvää, että Kimin kannalta se alku olisi voinut olla paljon huonompikin, sanotaan vaikka näin. Joo, kyllä. Hyvä alku oli kaikki puolet. Tosi paljon kierroksia. En katsonut ihan lopussa paljon oli kierroksia, mutta todella paljon. Auto toimi koko ajan ja teki pieniä muutoksia. Sai koko ohjelman läpi tänään. Tosi hyvä alku.
Eli tärkeintä varmasti on nimenomaan se, että auto toimii, mutta kyllä se myöskin tuolla radalla näytti kohtuullisen hyvältä ja se, mikä tietysti monella on ollut mielessä, että onko Kimi 2 vuoden tauon jälkeen enää nopea, niin siihen vähän jo saatiin kai vastauksia. Joo, kyllä mä käytiin aamulla kävelemään tuossa, kun ne aloitti heti aamulla 9 ja kyllä Kimi veti aivan limitin ihan alusta lähtien, että muutamia virheitäkin meni vähän pitkäksi, vähän mutkiin, mutta ihan täysi yritys oli koko päivän Kimillä. Joka ikinen kierros oli ihan täysin limitillä, että niin kuin muut vaan ajeli ja katteli jotain muita asioita tuossa, mutta kyllä Kimi yritti koko päivän. Vaikuttaa siltä, että jäämies on liekeissä. Heikin päivästä ei jäänyt paljon sanomisia, kierroksia jäi tosi vähin erilaisten teknisten murheiden takia, eli analyysit Caterhamista varmaan joudutaan siirtämään vähän myöhempään vaiheeseen. Niin, se taitaa olla jo, että siis se oli niitä ensimmäinen kerta autolla radalla, että Kimihän pääsi tosiaan eilen ajamaan jo se 20 kierrosta, että se oli vähän valmiimpi tähän päivään, että ne näki jo eilen, että auto toimii. Caterham oli ensimmäistä kertaa tänään ja ei toiminut kauhean hyvin. Heikki ja Kimi ovat radalla myöskin huomenna ja totta kai huomenna sitten analysoimme lisää. Kuunnellaan tähän väliin Keke Rosbergin näkemykset tämän ensimmäisen testipäivän Annista. No, mä näin Kimin eilen jo tuolla hotellissa ja se tuntuu aika niin kuin onnelliselta ja rentoutuneelta mieheltä, että näytti siltä, kun Kimin olo olisi vähän sama kuin meidän kaikkien muidenkin, että Kimi on yhtä onnellinen siitä, että se on takaisin täällä, kun me ollaan siitä, että hän on takaisin täällä ja ajaa taas. Ei oikeastaan koskaan kukaan tullut takaisin sillä, että sen niin kuin olisi otettu näin positiivisesti vastaan kuin nyt Kimin tuli. Ainakin merkit on niin kuin hyvät, että se nyt auto näytä ihan sudelta. Päinvastoin, eli pääsee ajamaan paljon, Kimi tarvii kilometrejä nyt ja auto näyttää suht koht hyvältä, eli miten se sitten vertaa jonnekin Red Bulliin, niin sitä me ei tulla näkee pitkään aikaa, mutta parempi aloittaa näin kuin että puskee päätä seinään niin kuin tällä hetkellä näyttää esimerkiksi Ferrarilla olevan tilanne. Näin on siis peli avattu ja tämän talven ensimmäiset testit korkattu. Nämä testit täällä Jeresissä kestävät perjantai-päivän ja joka ilta tähän samaan aikaan Maxilla raportti testeistä, joten pysykää kanavalla. Nähdään huomenna. Nyt kiitoksia seurasta ja moi moi!